Morjesta vaan, Kapela Janne Seinäjoen ammattikorkeakoululta ja toimin siellä automaatiotekniikan puolella aika pitkälle asiantuntijana ja projektipäällikkönä. Meillä on Digital Factory -tutkimusryhmä SEAMKissa, joka on yksi SEAMKin tutkimuksen ryhmistä, ja me ollaan edistetty tässä tutkimusryhmässä hyvin pitkälle erilaisia valmistavan teollisuuden yritysten tarpeita, eli automaatiota, robotiikkaa, konenäköä sekä uusimpana nyt tekoälyä. Uusimpana hankkeena olemme lähteneet nyt kehittämään Seinäjoen ammattikorkeakoulun tiloihin uudenlaista tuotantojärjestelmää, ja hanke kulkee nimellä EX Factory, eli Industrial X Factory. Eli hankkeen tarkoituksena on rakentaa Seinäjoen ammattikorkeakoulun tiloihin uudenlainen tuotantoautomaation järjestelmä, jossa kokonaisuus muodostuu erilaisista pienemmistä soluratkaisuista, joissa hyödynnetään paljon robotiikkaa sekä konenäköä. Solujen väliset kommunikaatiot hoidetaan moderneilla kenttäväylillä tai rajapinnoilla, joista mahdollisuudet tiedonkeruuseen myös pilvipalveluun. Solujen väliset kommunikoinnit ja liikkeet toteutetaan logistiikan puolelta mobiiliroboteilla, jolloin tuotantosolut voivat toimia yksinäisinä tai kuulua osaksi suurempaa kokonaista tuotantojärjestelmässä. Järjestelmän tarkoituksena on luoda pohja uudenlaisten kehityshankkeiden sekä innovaatiotoiminnan taustalle sekä tarjota paremmat oppimisympäristöt myös insinöörien koulutukseen. Hankkeen yhtenä tarkoituksena on myös yritysyhteistyö. Yritysyhteistyössä alueen yritykset voivat osallistua EX Factoryn rakennukseen, kehitykseen tai olla mukana tutkimassa erilaisia oman yrityksen menetelmätestauksia tai proof of conceptia, jossa omaa tuotetta voidaan testata kehitetyllä järjestelmällä. Järjestelmässä tullaan toteuttamaan erilaisia kokonaisuuksia, eli siinä keskitytään joko robotiikkaan, konenäköön, ohjelmoitaviin logiikkoihin tai rajapintoihin, mutta kokonaiskuvassa järjestelmä tulee toimimaan ikään kuin oikeanlainen valmistusjärjestelmä. Hankkeessa modernisoidaan myös olemassa olevaa kalustoa, jolla saadaan kestävän kehityksen näkökulmasta myös jo vanhentuneelle kalustolle uudenlaista käyttötarkoitusta modernisointien myötä. Mikäli hanke kiinnostaa, ole yhteydessä minuun, ja hankkeesta löytyy lisätietoa SEAMKin verkkosivuilta.